No niin, moikka moi taas kaikille. Se on Wilson täällä ja nyt palataan taas League of Legendsia ja nyt on taas uusi pelimuoto ja se on 2 vastaan 2. Ja tää on ihan sama ennen kuin se 1 vastaan 1 eli 100 miljoonia, 1 turrettirikki tai 2 tappaa. Koska 2 vastaan 2 tarvii 2 tappaa, että voittaa. Niin, tääkään ei varmaan kestä kauan niin kuin ennen muutkaan modit. Ja nyt mä pelaan tämmösellä kuin Jax. Tämmösellä championilla. Ja sitten kysytään tuolta, että otetaanko hyppy vai stuni. Venätään tota. Se menetti HP:tä. Eikö Vayne? Ei varmaan ei. Vayne ei uskalla tulla. No minä onneksi uskallan. Kävi vissiin B:ssä toi Nasus heti. Kaksi 4 miljoonaa ei se heti häviä. Viisi 4, joo. Saatiin melkein molemmat siitä heti. Tykkään pelaa näitä lyhyitä matseja tosi paljon, että näitä tulee jatkossakin. Tulee olemaan varmaan paljon näitä lyhyitä tämmösiä. Se voitetaan nopeasti. Mä varmaan kuvaan tänään sitä 1 vastaan 1 kyllä lisää. Koska se on mukava modi. Tai pelimuoto. Okei, miksikä kukakin haluaa sitä lausua. Toivoisin, että jos te tykkäätte näistä ja antakaa mulle kommentteihin palautetta ja oho! Mä melkein kuolin. No ei ehkä ihan noin tehdä. Haluan, että mun kaveri kuolee. Siitä tuli eka tappa. Thanks. Mä saisin ton nyt jo. Mennään taas hetki. GGVP. Ja se päättyi sit siihen, että siitä tuli taas voittoja. Näitä alkaa jatkossa tulee aika paljon näitä videoita ja Minecraftia. Laittakaa kommentteihin, jos haluatte, että mä kuvaan Minecraftia. Ja seuraavaksi varmaan tulee 5 vastaan 5 PvP-matsi. Että no se on Wilson oli tässä näin ja moro!